Terve. Mä oon Kemppas Atte-Veikko tuosta idän ihmeestä ja tässä on mun raamattu, jonka mä oon saanut joululahjaksi vanhemmiltani vuonna 1992. Ja sitä on jo jonkun verran tullut luettua tässä vuosien varrella. Mä luen raamattua varmasti liian vähän, niin kuin ehkä monetkin meistä. Mutta onneksi opiskelen teologiaa ja saan lukea sitä opiskeluihin liittyen aika lailla jatkuvasti. Ja Raamattu on erittäin mielenkiintoinen kirja. Monille ehkä meistä on tutumpi se Uusi testamentti, Jeesuksen teot ja elämä. Mutta myös Vanha testamentti on erittäin mielenkiintoinen. Mutta sitä ei kannata aloittaa lukemalla sukuluettelijoita. Tästä nyt, kun piti keksiä joku suosikkiraamatun kohta, niin mä en tiedä, onko mulla nyt varsinaisesti semmoista yhtä suosikkiraamatun kohtaa, mutta tästä nyt, mitä olin Johanneksen evankeliumia lukemassa, niin täältä näin, niin löytyy tämmöinen hieno kohta otsikolla Maailman valo täältä 8. luvusta. Jeesus puhui taas kansalle ja sanoi, minä olen maailman valo. Se, joka seuraa minua, ei kulje pimeässä, vaan hänellä on elämän valo. Siinä on aika lailla kaikki keskeinen, mitä tarvitsee meidän tietää.